nyt on 10 tilajan spesiaali. Nyt on Washington Show, eli Prisena on 10 VL. No niin, ehkä vähän ylikin. Niin, tää on nyt Washington Show. Niin, me tehdään tää Vetskun ja Pro RN tai no toi pelaa. En mä tiedä. Mäkin joisin. Eli... Voisin tapaa tässä ihmisiä. Joo, toi yksi meistä pelaa GTA:tä nyt. Minä vaan olin tässä äänestämään. Hei, ota äänet pois. Ota se laina. Älä! Toiselle puolelle pääsee pois. Minä voin Ei päästä. Pääsetään tuonne toiselle puolelle tosi hyvin. Vitsit. R hävisi, koska sille ei sinistä. En mä vitsi ala. Heippa. Red. Red. Mitä se tekee vain? Ei se kumpikaan ole. No lol, jollakin on blue skin. Mitä niitä rahaa? Tää suomalainen on huono. Vitsi, kun joku respawnaa. Ai sekö hävisi, jonka sä kikkasit? No se ei ollut siinä. Oli se punainen korjaus. Mikä vois? Ota green. En. Mitä? Mä menetän mun veeliä koko ajan. Hei, ei kun... Baussi, pulla on noita porukkaa tuonne. Voi paska lennä! Miksi? Koska ne on pois vedet. Ihan sama. No okei. Sitten veidi. Vähän haluatko veidi sanoa? Sitten se on muu. Sitten kun se vähän kuuluu. Ota se poliisiauto. No joo, otetaanpa se poliisiauto siitä sitten niin. Eikö ei kannatakaan, siinä on poliisit vieressä. Next Pro. Mitä tästä tekee? Älä mene sinne. Ei ehkä olisi kannattanut. Ihan väkivaltaisia poliiseja, kato. Mitä helee? Oh, joo, jollakin on deviilit. Vitsi, mä vihaan... Ei ihan haittais, mä kuolen tässä. Haittaa. Ei pakko! Tai oikeastaan ei, koska mene kyppäsi. En mene Next. tapaa itteni. Taistele mun Is. puolesta. Taistele mun puolesta. Orange. Voi pojat. Mä vaan menin... Ai! Kuvaksi. Joo, kuva. No ei hyvä. Ja ei se sun mitä, kun ei nää pelaajat osaa. Kato poliiseja taas. No tästä Eli Brise... lasketaan. Tästä lasketaan, jos menee. Mulla on nyt vettä, no älä. Joo, ei yhtään päin. Orange. Ei mulla mitään. Takataskusta. Nyt tulis vaan auto. Mutta sitten poliisit tekis sen. Niin. Orange. Toi on Mä jo. peruspäivä tässä Kalsaar. Sydänkalsaar. Eli... Next. Janne, ota sitten äänet pois Is. siitä videosta. En. No otaanko mä vaan hölisen täällä? Ihan sama. Mä muuten kerron sun nimen. Vasta. Next is me. Okei, mutta ne voi sensuroida. Ei kella on näitä kamoja mitä mulla. Et oo
vetskari. Mistä sä sen katot? No toi ei sano mua mestari. En oo vetskari. Toi sano mua mestariksi. Mikä se oli se teme? Peruspäiväleikkeily. Vähintään kesken vapaa. Juha 88 tulin tänne takiasi ja siinä sä vaan istut tuijotellen lasiasi. Juha 88 tulin tänne. Tää voi lähteä kun Ei tästä tule mitään, kun ei nää osaa yhtään mitään. Sammakko. Saako kikalla? Oota. Otetaan nyt 2. On ihan peruspäivä tässä. Missä tämmössä on? Mitä kirjoitetaan John Zeno? Johannes. Next John Zeno. Seuraava Johnson. Sikken ei saa voittaa. Sikken pitää hävitä. Chicken pitää hävitä. Niin. Soita nubi. Tuo voisi olla, koska tuolla on tommonen tukka. Niinpä. Yeah! No, Ei vitsi, tuolla on toi. Sitten seuraava ompi. Next is... Mikä? Oota. Mitä? Next is wait. And his name John Cena. Di. No joo, maski. Siis tällä. Vitsi jos chicken. Ei ihan sama vaikka voittais. Se Ari. Hei, Hopper pitää pullata. Se oli 3. Joo. Ihan sama. Noin. Next is... Väärä nappi. Mistä se lähti? 3. Hamumu. Next is hamumu. Seuraava. Tämä oli Simeonin auto, sä sait siitä. Hamumu. Ei pulla, mut. Ei vitsi, chicken tuli toiseksi. Hitto. Hamumulla on just tuollainen tukka. Jonsku Älä pulla. anna sille mitään. Jonsku pulla. En. Ops, väärä nappi. Mitä sä painat? Letsku pulla. Hopper lähti. Ei sitten voittanut. No, anna Chickenille sitten se 3. Next is... Pötibö. Next is Pinkki. Mä tiedän kumpi voittaa tän, ei kumpikaan.